tulee pelottaa. Pysytelkää lähdöstä. Hyvät naiset ja herrat, pojat ja tytöt, Walking Dinosaurs jatkuu väliajan jälkeen. Kiitos. Orento Sheeras kalastaa lentää aivan vettä pitkin ja keihästää saaliinsa pitkään johtaessa teräviin hampaisiin. Myrsky on nousemassa. Näin valtaisella liikkeellä me löydetään paikka laskelmaa, mutta ehtiikö se aikuisesti? Saattaa olla ilmojen valtaissa, mutta maalas on haavoittuvainen ja nämä saalastajat tietävät sen. Tappajien kokkoja. Tuttavallisesti raptorit. Saako esitellä Utahraptorit? Nyt on taas ruokailua. Ja nokkimisjärjestys on erinomainen tarkka. Heikoin joutuu odottamaan ateriansa. Aivan toisin kuin teillä kotona ruokapöydässä olevana. Sinulle ei annettukaan. Kuuletteko nuo äänet? Raptorit ovat kyllin älykkäitä viestiäkseen keskenään. Se auttaa niitä toimimaan yhdessä, kun ne saalistavat. Katsokaa tuota solakkaa lihaksesta vartautelta sen häntä täydellisesti tasapainottaa. Häntä mukautuu liikkeeseen, kun raptori hiipii eteenpäin. Sulavasti, mutta tappavasti. Näihin ette ollut törmätä pimeällä kuin. Näettekö niiden etulaarit? Miten ne taittuvat ja sivuun? Miten ranteet taittuvat ja painuvat lasten kylkiin? Muistakaa, jota mä tein tosta. Pitäkää se mielessä! Me palataan siihen vielä. Что? Eniten minua kiehtoo raptorin kyky keskellä. Huomatkaa, kun ne kävelevät eteenpäin. Niiden pää tuskin liikkuu lainkaan. Katse pysyy naulittuna edessä olevan kohdallisia. Mutta tarvittaessa ne ovat nopeita ja ketteriä. Ne ovat melko älykkäitä dinosauruksissa. Yleensä ajatellaan, että suuret aivot tekevät otuksesta älykkäitä, mutta raptoreilla ratkaiseekin laatu, eikä koko.
Miten se tapahtuu? Hyönteisten avulla, niin tämä toimii. Hyönteiset ovat olleet olemassa jo 100 miljoonaa vuotta ennen dinosauruksia, mutta ne eivät ottaneet osaa pölytykseen. Kasvit hedelmöittävät tuuli ja veden alla. Nyt liitokaudella ne keksivät toisen tapan. Hyönteiset ovat aina hankkineet ravintonsa kukista. Ja ennen pitkään ne alkavat antaa siitepölyä kasvista toiseen. Ja koska tästä on hyötyä kasville, ne alkavat palkita hyönteisiä makealla vedellä. Se saa hyönteiset palamaan yhä uudelleen. Ja sitten kasvit alkavat kilpailla hyönteisistä väreillä. Väreistä tulee se keino kiinnittää huomioon. Jos olet kyllin houkutteleva kasvi kukoista. Hei, katso tänne, minä olen punainen! Ei, katso tänne, minä olen keltainen! Minä olen violetti. Mitä enemmän kukkia, sitä enemmän hyönteisiä. Mitä enemmän hyönteisiä, sitä enemmän kukkia. Tällä tavoin rinnakkaisen evoluutio toimii. Tämä on yksi kauneimpia esimerkkejä. Näemme uusien hyönteisten kehittyvän, koska kukkia on valtavasti. Mehiläisiä, ampiaisia, yöperhosia, päiväperhosia. Luonnon monimuotoisuuden ihmeitä. Ne ovat kehittyneet täydelliseksi hankkimaan ravintonsa kukista, jotka palkitsevat niitä vedellä ja hehkuvilla väreillä. Luonto on täydellinen. No, melkein täydellinen. Sellaisia kukat ovat lisääntymishoukuttimia. Lisääntyäkseen ne houkuttelevat ulkonäöään, saadakseen oikeanlaisen huomioon, aivan kuten ihmiset tekevät. Hajuvesillä tai urheiluautolla. Eläimet tekevät sitä ja dinosaurukset tekevät sitä isosti. Esihistoriallisen maailman majesteettinen härkä. Tuo suunnaton pääpaiksa on sen lisääntymishoukutin. Sarvet ja pääpansari antavat siellä asemalla lajinsa parissa. Sen kallo on suurempi kuin millään maa-elämällä koskaan. Se on myös kovin seurallinen. Se viihtyy laulassa. No, seurallinen jossain määrin. Se on reviiritietoinen. Urokset johtavat laulaa ja tämä on oma korttelinsa kuningas. Tuollainen suunnaton pääpanssari ja laula turvana. Mikä maailmassa voisi kumata torosaurusta? Eipä juuri mikään. Paitsi toinen torosaurus!
vain nuoruus voittaa taistelun. Vuosikymmenet vanha Torosaurus on johtanut valmiiksi, mutta antautuu nyt nuorelle haastajalle.